Vasen eri yli. 5, oikein nopea plus yli keventä. 7. Oikein nopea plus kirraa nopeeksi lopussa. Pikkunyppy täys. Ja vasen nopea röykkyä. 120. Vasen nopea. 7. Pikkunyppy keskeltä täys. Ja nousee oikein eri yli. 7. Nyppy keskeltä täys. 100. Jarru oikein nopea plus. Jarru oikein nopea plus. 150. Vasen nopea miinus maaliin. Ja nykyltä oikein nopea kirraa.